Nonniks, elikkä se olisi Matti täällä taas ja paskat minä mikään Matti olen, mutta savolainen hippi. Matti saa jatkaa tästä. Mitäs tänään tapahtuu? Kaljaa vissiin taas. Täällä on tämmönen palju. Kyllä me tästä vielä aatutin. Tänään lyödään Mondeo tulille. Ralli Mondeo. Ei ole ollut varmaan moneen vuoteen ajossa tai käynnissä edes. Ja ajateltiin raiskata sitä. Pahoin pidellä tuota autoa. Katsotaan saadaanko tätä edes käyntiin millään. Että pometta on ja hämähäkin seittiä on. Ja näitä kasvustoja aivan. Vanha lukkoseppä täällä. Nyt liitti sen MacGyveri. On täällä akku. Hetkinen, missä tää imuputki? On kyllä surullisen. Täällä on mitään. Et puu yhtään mitään. Kelamies. Tää ei enää pysy kiinni, kun me väännöskin tähän niin. Nää on tämmöset, pääsee paremmin kyytiin, kun aukee kunnolla nää aukeaa. Mitä tapahtuu? What? Laita. Etäs yritäs tartu. Löydettiin akku. Let's see. Epävarmaa, että käykö tää ollenkaan, kun mä oon jostain syystä tästä varastanut imuputkeja. Mä en tiedä, niin, onko tässä, käykö tää ilman ilmamäärimittaria ja muita vehkeitä. Koitata. Tää on niinku kultakello. Toimiikin. Vähän pellyä. No ei nyt justi niin juurikaan. Aivan vitun loistava. Se käy näin hyvin. Viimeksi kun se on käynyt, se kävi vajailla ja välillä lepo tekee hyvää. Se on ihan tehnyt terää toi pikku leposessio tuttuna. Pyörikähän toinen puoli. Potti. Kipiä. On aika kyllä saatanan ruma paska. Väriä, kun vaan voi putkesta tulla. Freedom. USA-armeija. Öljy. Tässä on nyt meidän ilmanputsari. Kun ei oo ilmanputsaria, niin tällä tavoin näin. No menen nyt saat. Voi
Vittu Matti! Se on hyvä. Takapenkillä. Se on mitenkin turvallisuuden kanssa, että... Missä on no, se on huomioita tässä turvallisuudessa. Turvavyöthän näkyy tossa noin kunnossa. Ei, aivan. Mulla ei ole ainakaan yhtään turvallinen ollut. Ei mulla. Oma veikkauksen siihen, että tätä Seinäjoen on tuonne Iisalan poika ei selviä hengissä. Ruumisarkussa tullaan takaisin Iisalan. Näyttää ihan niitä autodokia asennuskiliivuja. Valot turvaan. Jos sattuu huonosti käymään. Niin. Onneksi ei luista kytki. Skootteri. Mikä sillä takapenkillä? Ministeri paikka, ministeri paikka. Tää pitää ottaa Antillakin. Mikäs sillä takana? Mikä best? Ei ehkä tällä kokoonpanolla vedetä hyppyristä. Pidä sujaa kiinni vaan. Otta tää käppäri yhtä. Remix. Kato, vähän. Hullua kulma. Tuohon kun lataa siihen vitun lujaa tuohon kasahan. se on jo aika hoose. Vähän pössä. Otti ihan hyvin ilmaa. Tänään lähdetään maata kiertävälle radalle. Eli kartturikin saatun messiin ja... Nyt on runkiperä hits different. Keltaisen talon hyppyrillä. Oikein niinku seinähän oli se on. Peräkontti on auki. Oli vielä vähän hoosempi kuin äsken. Mä tulin selkärällä tähän reunaan. Mä laitan sen kontin kiinni. Pysykää tätä kasaa päin jotenkin vähän. Tätä kasaa päin. Kattovalo ainakin. Mä voisin kokeilla... Voi vittu. Saat! Mä voisin tätä pakilla koittaa tohon. Ei vittu kun ei katkia. Tulo on ainakin vitu hyvä kontenttia. Vittu mä väännän niin saatanasta. Huonosti jaksaa kyllä edetä. Mitä vaan niin paljon, ettei pääse liikkeelle. Vedä pakilla vaan vittuhun. Hyvät kärryt. Hyvän näköistä. Eikö lisää vaan? Alkaa olla hauskaa! Anna mennä vaan! Lisää! Rupii olemaan vauhtia. Vittu! Näitä jarruja pitäis kyllä lyödä jollakin lekalla, mutta ei mene enää mihinkään. Nyt vittu happeiselle veneelle. Nyt maksimalla. Mitä
bensa. Ehkä. Toivottavasti loppu bensa. Tai otti ilmaa tai jotakin. Aika keittää. Lämmöt on tapissa. Anna sä jäästä, mä teen tosta ajo-ohjeita. Joo. Oh yeah! Siinä on Oja, Pelto, Pelto, Matti ja Mondeo. Hyvän näköistä. Näitä yrittää leikata. Mun on pakko jäädyttää. Yrittää leikata tää vähän. Meinaa tulla dramaattinen juonenkäänne, kun tää on meidän... Vähän menee havuja sekaan, mutta eikä se... Meinaa tää vehkeet leikata tässä nyt jo kesken rallien. Hätätiimi. Kaisarin oli ainakin tyhjä. Oho! Wow! Voi vittu kun... Tonne... Mä en tiedä onko täällä ollu ees vesiä, mutta... Tää niitä keittää. Ja yritti leikata äsken kiinni. Tää ei saa nyt luovuttaa vielä, just kun meillä on hauska. Mikä tuo ääni? No se kato jäähyttelee tällä hetkellä. Niin, kun se on varmaan kato kuivana ollut. Mm. Hyvät tomut sieltä. Vähän leveli. Tää pikku pottu kesti. Joo. Ai se oli noin hyvä. Pitäisikö sinne vähän vettä laittaa? Joo. Jäähtyy sieltäkin. Heti toimi. Koitetaan sinne lähteekö tää vielä käynti. Nyt sitten, jos se lähtee, niin sitten tota... Mitä mä teen sitten heti? Ajat samaa reittiä tuohon ihan mitenkä haluat tuota lujaa. Tuo syyläri on kyllä mennyt aivan kasahan tuonne. Se on koneetta vasten täällä. Juu, ei se ihme, että se on vähän... Ei se ihme, että täältä huohottimastakin... Tuota, mä voin tästä oikein näin kuvata, mutta se on aika linkus tuolla jotenkin. Sitten, niin mä, jos lähtee, niin mä lyön luukun kiinni ja muuta vetoja. Joo. Se on sitten... Aina. Mä vedän oikeastaan niluja, kun mä kehtaan. Nyt Matti maksimaalta. Ei mulla oli kivaan tuntia ja... Joo. Sitten. Mä voisin kertoa mun kanavan salasana, että mä kuolen. Komia on parta monta. Mä laitan itteni valmiiksi, että mä saan heti lähteä, jos se... Ei muuta. Mitä rallia? Anna vittu! Kontti auki vaan. Älä vittu luovuta Mondeo vielä. Kaasua, avaa kone. Ei, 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 ei
vielä en ihan kerinne ottaa videota. Se oli siinä! Se on valmis. Mä tykkään ite näistä Duratekin 1.8 moottoreista. Nää on todella, todella kestäviä ja luotettavia. Hei, hieno ralli oli. Menestystä oli Fordin kanssa ja ykkössijapa mahti, mutta nyt mikä on nyt arvosana Seinäjoesta tämän jälkeen? Täys 10. Suomen viihdyttävintä rallia, Seinäjoki. Se oli siinä sitten. Kenkäpala. On vähän kuuma, ui ui. Tää kaasten madatus on melko sitä kyyttiä, että rahaks sitten ovat eläneet mulla alla, mutta eivät tänä päivänä sonnetelle. Tää on yksi näistä jousikumeista, mitä sä virittelet. Mä saan olla tänne kovaa. No niin. Suoraan alhaapäin. Tosta, niin se on nyt tuolla. Densi rupes keleppaamaan Fordin. Vitamiinit unohtu Otto. Pitäis päästä kotiakin vielä ajamaan, niin jos täällä käy. Jos meni soundcheckki sitten kanssa. Et. Joo. No niin. Aika valmi. Kuulostaa terveeltä. Kaikista positiivisinta on se, että ei edes pala moottorin vika vaan. Joo. Eihän tästä ole mikään paska. Niin tähän saisi leima. Vasta sitä öljykorkkeja. Klik. Tuleeko hyvä? Kyllä me tästä vielä auto tee. Tän taas jäädyllä projekti, että Mondeo räpelystä siis on ykkönen alkaa tästä. Eiks tää oo tuningia tää lifted hood systeemi? Manuaaliset pyykkiet. Et sä vitsit sisäs. Kiitos. Olkaapa hyvä. Mitenkä oli, että autolla kun ajat, niin ei se juu. Jos auto leipoo, niin sitten voi hinautusautossa olla juovu. Sitten vaatii vähän kunapese Ruohoniemeltä vähän perutustaitoja. Koska sitten jos se lähtee liikkeelle, niin ei voi pysähtyä enää. Seuraavan kerran pysähdytään vasta tuolla pihassa. Mulla menee varmaan paniikki ja mä vedän jarrut lukkoon. Jos ajat. Aja. Liikenneturva. Ei se kyllä paljon jää päävarrolla. No ei. Onks kaikki okei? Okay? Ei lähtenyt lippis päästä. Mun on pakko ottaa kuva. Pärjääksä siellä? Musta tuntuu, että tää menee koko ajan enemmän lajaa, mutta otan nyt kuva. Lattia mattoa vähän hassusti. Matti poika pisteli tuota nurin tämän auton niin. Viittikö avata mun vyön siitä? Vittu kun tässä on nää olkavyöt, niin tää on vähän perseestä. Siinä mä oon. Siellä on kyllä mies melkomoisessa juikelissa. Onneksi täällä on tää pehmusta. Onneksi on pehmusta saatu.
Tuu takaikkunasta. Eikö täältä? Tuu täältä. Vittu kun on hämärä kattoo tätä autoa tässä näin. On kyllä niinku oikeesti aika ihmeellistä kattella. Tuloa vaan pierua saatana. Nää on niitä hommia mitä ei opita autokoulussa. Näköjään reikä. Kenties kanki tullu. Tiivistä kyyti. Se on tästä kylille lähdössä. Vaihetta silmään ja... Ei muuta kuin menossa, Anneli enoksa. On mukava lauantaa ajelu kylille ja... Sirvulat kyytti otettu takapäin. Tää on munkin säätää tuota peiliä tuosta vähän. Joo. Saatanko hiruttaa tuon rakkaan? Perkele. Pitäisikö lähteä ohi? Pitää varmaan. Ei tapa kolmannen tuu pahalle. En tiedä yhtään, että pyöriinkö kone. Ei näy tuoltakaan. Morjest! Päivää! Mitäkä on mennyt? Hyvin, kävin uuden auton hommaamassa tästä. Ja... Tomi ja kärry. Kiitos, kiitos. Kyllä myyjäkin sanoi, että ihan hyvä kuntoinen on, että tota, vielä pitkiä kilometriä käyttövuosi on jäljellä mun mielestä. Nää on tyyppi, mikä on pikkus, aina nuo tulee nuo lommat noihin kattoihin. Sanoi tämä mun automyyjäni, sanoi, että nuorella tytöllä on kuulemma ollut ajossa tää, niin mä... Pitää öljyä lisätä ennen kuin lähdetään ajamaan.